Arvioinnin tehtävänä on olla kannustavaa, jatkuvaa ja myöskin ohjaavaa. Jos se on kannustavaa, niin silloin se toimii. Mutta mun mielestä pitäisi oppilaat ottaa mukaan jo siinä vaiheessa, kun asetetaan tavoitteita, niin että oppilas olisi mukana koko siinä prosessissa, että joku arvosana ei vaan yhtäkkiä tule jostain ja sitten ihmetellään, että mistähän tämäkin nyt sitten muodostui, vaan että saa olla mukana niin kuin asettamassa itselleen tavoitteita ja sitten mennä niitä kohti ja yhdessä opettajan kanssa siinä prosessissa koko ajan arvioida. Ja kyllä mä uskon siihen, että kun kehutaan ja kannustetaan, niin silloin myös onnistuu paremmin. Jokainen lapsi ansaitsee sen, että tulee arvostetuksi ja saa kannustusta siihen, missä on hyvä ja löytää ne alueet, missä saa sitten kehittyä.